No niin, hirveä läjästä tuli taas ostettua kaikkea. Keppeinä noita Titan 7 ja kehuttuja Fireballeja ja pari pakettia noita Alarm 6. Sitten ilmapommia on ihan kiitettävästi, en liikaa, mutta sillain sopivasti. Muutama paketti on Devil Shottia, sitten on Tuulta kunkkutykkiä, sitten on Single Shottia ja Cold Crownia sekä 2.0, Redlinea, Viperia, Falloutia, Kaboomia ja Turbo 6 pari pakettia ja välissä yksi V6. Ja sitten on yksi paketti Big Boomeja. Sitten tässä pataosastolta ja tonne Kondorin sälä eksynyt isompia perhosia päälle. No pataosastolta meillä on tonne Buckingham Palace. Sekin on tukulta. Tässä on 2 tukulta on noin kunkkutykit ja mutta muuten on sitten kaikki byrokratiaa. Tuolta löytyy 3 häkkeriä tuolta pohjalta. Olisi tarkoitus laittaa kaikki kerralla. Sitten on Big Boy. Se on illan viimeinen, kun on ihan hiljasta. Ja sitten on Vortex 2. Pari Deleteen olisi tarkoitus laittaa kerralla. Sitten olisi 5 pakettia Eco-misseleitä. Sitten on Golden Blue. Sen piti olla kello 12 pata, mutta se muuttui tuossa tänään suojelasihakureissulla. Tommoseen bangoon löytyy tuolta pohjalta. Sitten on Bombastickia ja Brocade Crownia isoputkisina patoina tässä kokoonpanossa. Ja sitten löytyy myös isoputkisena tonne yksi Tsunami. Sitten on sälää, on tuolla noita räjähtäviä perhosia. Tukkupaketti laserbolsseja. Sitten on Zumbumia pienempää ja isompaa ja Shark 2 ja konekiveripapattia ja papattimattoa pienempää ja sitten on tonne nitroja, taukoamatonta rätinää ja sitten Funkelta samanmoinen, mutta vähemmän paketissa. Sitten tietenkin tärkeimpänä on syttyspuikot, pipoitteen palelle päätä ja suojalasit.